Oikein mukavaa perjantai-aamupäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Täällä on pienet Bimbeli Bombelsonit meneillään. Ja. Star! Tässä samalla sitten ajattelin toivotella hyvää uutta vuotta myöskin, jos en tee sitten sunnuntaina uuden vuoden aattona erillistä videoa. Kyllä mä yhden semmosen padan hommasin, sen sitten jytkäyttelen taivaan tuuliin, mutta katsotaan, että teenkö nyt sitten mitään uuden vuoden erillistä videoa. Mut jos teen, niin sitten teen, ja jos en tee, niin toivotan nytten jo kaikille erittäin mukavaa, railakasta ja rattoisaa uutta vuotta. Ja näin ikäästi. Tämmönen Hundred Jörgensons vs. Bimbeli Bombelsons tässä meneillään. Katsotaan, tulloko mitään vai lipeeksi ihan sukkana sitten menemään. Ja tuota pikaa. Poikkeuksellisesti startataan nytten. Tai minä starttasin jo tuossa vähän niin etukäteen, mutta kuitenkin. Niin ei olla karkassa, vaan muun B-satasessa. Tämä on ennenkuulumatonta. Ai, siihen kun olisi vaellin tiputtanut. Laitan vielä 20 tähän. Sitten tuttuun ja turvalliseen karkantuuniin. Tämä nyt ehkä hivenen vaikuttaa semmoselle... Mitenkäs se nyt sanoisi? Hissusseen olevalle muun rinsessalle. No, ei nämä aina ilmiliekeissä ole todellakaan. Eikä pidäkään olla. Tämmönen on ihan normaalia ja... Ja näin ne pelit täytyy toimiakin. Joskus näistä voittaa hyvin. Ja joskus hyvin paljonkin. Ja joskus myös sitten häviää. Ei siinä sen kummempaa ole. Perusmeilinkiä. Mutta 60 luikkautetaan. Tässä näin. Ja sen jälkeen itse asiassa mennään Wild Framesia. Ei vielä karkantuunia. Wild Framesia kuulemma. Kiekka kopaasemaan myöskin. Joo. Siitä niin, jatketaan. Wild Frames. Noin. Ja pikas piti pois, noin. Ja pistetään 20. Mitä tuumailee Wild Frames? Tuumaileeko yhtään mitään? Voita panoksesi jopa 7000 kertaisena. Kyllä. Ai, tei. Wild card. Siihen nyt. Siellä on valmiina yksi. Kujaa. Minkä takia tämä wildi ei voinut tossa olla? Miksi? Miksi? Miksi veksi? Transform. Hieman parempi. Seiskoja on jonkun verran, mutta päästäänkö 40? Wild card. Tiedättekö, bonuksen tää emme. Big win. Jep, ei oo vaan. Big win saadaan, mutta bonuksen tää ei.
ihan niin kuin varmaan. Big win. Ole tietää tämä. Wild card. Entä pikkunen tai? Se on vielä lisää mikkaa. Joo, kyllä sitä taas uutena vuotena taivaan tuuliin euroja menee jonkun verran. Itsekin joskus aikoinaan tullut ostettua kyllä ihan reippaanlaisesti niitä kaiken maailman patoja ja muita systeemejä. Eipä enää kehittää. Mutta yksi pata on kylläkin, minkä sitten boksauttelen. Ja saattaa se olla, että mä sitä videon tynkkää pyöräyttelen. Katsotaan. Wildcard. Sen takia tässä rupesin ihan jo toivottelemaan hyvää uutta vuotta. Ei tuu käsi, jos mä näitä en. Se selviää tuossa. Sundayna. Sunnuntaina. Joo. Lepä. Ai, nyt kun oli valmiina, niin tiedän pois. Euron mollukalla 60. Hurjastellaan. Silloin kun täällä on valmiina tätä vaihtoehtoja, niin silloin pitää se wildcardi tulla. Mielellään tässä keskustassa valmiina silleen sekaisin ja sitten se wildcardi. Niin niin, ja sitten niiden wildcardin täytyy vielä niinku osua siihen, mitä on jo valmiina. Luonnollisesti kiinni, jotain hyötyä on. Joo. Noin. Sitten. Krakantuutsikin. Tännepä näin. Noin. Pistettä äänet päälle, pikaspinnit pois, 60, 20 ja ok. Mietin, että mikä se olisi seuraava peli. Noni. Ja mikäs muuka, kun luharihan siellä olisi tulossa. Anna siihen nyt hyvää. Ja nyt hyvää siihen päälle. Perhonen kun rölläs. Pakko vaihti viisi. Tästä ei oo yhtä mitään. Totta. Itse asiassa nyt on hyvää syystä. Jes. Ei minne. Pinkki viinto, come on! Siniset lähtee pinkkiä. Tipulla tähän pinkkiä. Ei minne. Jäpä. Joi. Eipä niin. No, videolle taas mittaa. Mitähän se on? Videolle mittaa. Kyllä, kyllä. Aika äkkiä karka tuli. Viis pinniä. No, melkein takaisin start. Toi oli kyllä vähän semmonen ihmeellinen kaivaminen. Näytti alussa jo, että ei niin.
sieltä se vaan lönkerti. Mitä? Mitä? Kaiva tämä täältä, kaiva. Hyvä. Ja sitten pinkki viilto siihen. Siniset ja pinkit. Tehdään historiaa, eikö te häkki? Nyt pinkki viilto amma. Pinkki. Vihreitä, mutta ei. Ei. Oispa ollut hieno, kun olisi saanut tuplat tota. Ei. Ja tarkkaan tämä ei. Ei varmasti. Ei oo karkrolli. Mitä hittoo? Karka on uuden vuoden tunnelmissa, hei. Pinkit hetkinen. Ei si. Nämä pinkit jää. Joo, tänne pinkkejä nyt. Mitä tekee hän? Aika hyvä spotti oli kyllä. No ei tuo kyllä hyvä ollut. Näytti. Mut hyvä oli. Hetkinen. 7 spinnin sisään 2 karkkaa. Ja kaikkea muuta herkkua. Joo. Karkan tuu, react tuu, krakaa. Pönttö on auki. Pönttö on tulessa. Kolmisilmäinen piipmutteri on uuden vuoden alkutunnelmissa myöskin, kuten Galekin. Jo vain. Kyllä. Hyvä. Kylläpä on 7 spinniä. 2 karkaa. Ton karkan kaivu kyllä aika, sanoisinko, että vielä erikoisemmalla tavalla kuin se ensimmäisen. Voi oli aika eeppinen. Eka siniset. Ja sitten vielä karkan päältä. No. Aloitus. Saldo on ylituplattu. Kahdenkymmenen spinnin taktiikka näköjään toimii. Mikäs on seuraava peli? Käydäpäs Reactus 2 kokeilemassa. Joo. Karka 2. Näin tehdään. Kyllä on taas kulkenut. Oliko se nyt joulu? Hetkinen, joulupäivä. Karkan Toots, se uusi peli. Se antoi pikku mällykäisen. Niin, ja mä pelasin siinä sitten jatkoa vielä pelailua. Niin. Kotiutin 400 kotiutin. Ja tästä nyt hyvää vauhtia on kyllä kanssa jonkunlainen kotiutus ehkäpä tulossa. Mutta nyt Reactus 2 kippuun. Siitäpä huikkautetaan tänne näin. Pelataan 60 sentillä. Eihän siinä. Ja 20. Pysytään taktiikassa. Jospa se tämä on semmonen salainen resepti. Perjantain salainen resepti. Sitä tiedä. Eihän sitä tiedä. Mut ei tässä nyt ihan mahottomia. Semmosia niin sanottuja älyttömiä monttuja ole ollut kylläkään. Että tätä samaa systeemiä tässä on 3-4. Et. Totta kai väliin on muutamia depoja ollut semmosia, että ei oo ihan niinku hurahtanut mennä ihan alta aika yksikön, mutta se kuuluu tähän juttuun. Mutta se, että ei ole ollut tyyliä sille, että puoleen vuoteen ei yhtään kotiutusta.
silloin se on, sitä voi kutsua jo niin kuin, silloin on huonoa säkää kyllä. Että ei ihan semmoista kuitenkaan. Semmoiset muutamat depot silloin tällöin aina montattu. Se kuuluu tähän asiaan. Tää on kaunista. Sitten jos alkaa ruveta olemaan tyyli oikeesti niinku vaikka puoli vuotta, 6 kuukautta, että joka depo ihan sukka, eikä yhden yhtä kotiutusta, niin silloin voi sanoa, että on vähän jo huonoa näitä. Tämmöset pienet nytkähdykset ja muutamien deposiittien huomioon, ne kuuluu tähän. Mutta mikäpä olisi tämän jälkeinen peli sitten? Entäs jos otetaan niinku semmonen ihan randomi kameri. Sanoisinko tutummille maisemille, tutummille peleihin. Aha, joo. Eiköhän me uskota nyt tämä peli. On liian hurjan näköistä touhua tämä. Legacy of Egypt. Tästä yleensä, kyllä tulee bonari suht koht helposti. Ja tätäkin on tullut aikoinaan pelattua silleen melko reippaasti. Joo. Tästä normaalisti tulee kyllä aika silleen iisisti se bonari.
Katsotaan. No niin. Tiedättekö se tulee tänne? Iitu! Tän! Ja... No enpä rupea selittämään. Jos ja kun bonaari saadaan, niin sitten te näette. En rupea nyt selittelemään. Anteeksi rytiimiseni ja köhiimisineen. Mutta en rupea leikkailemaan poikki. Tämä on aitoa tupeltavista. Ei hienosta. No, annappa se nyt se booneri. Booneri. Tästä 90 sentillä sitä on kuuttu. Spinneroiset. Joo, siihen vähän näitä mitään on faaraita vaikka tänään. Ruutu täyttöön faaraita ja vaihtoja, niin se muuta. Paljon. Jumaleissa, onko tää kamee muuttunut? Ennen sai tosi hyvää tuolla. Ei tullut nyt. Sittenpä kuulkaas kopastaan Book of Odds. Ozzy, Book of Odds, peliä. No, pistetään eurolla. Ja 25 spinniä. Ai. Mikäli on niin kuin bonus mielessä. 2 ei riitä. Uusi jyrmelöä sieltä. Missä oli viimeinen täältä? Ei tullut bonaaria sieltä. Mikäs se on sitten? What is our next game? Niin, tässä pystyy ostamaan tavallaan uusia kierroksia, jos vaikka tulee 2 näitä. Niin sitten voi niinku ostaa. Ja
yrittää saada se kolmannen. Joo, mutta nämä sitten maksaa niin totta kai siinä kaksi on, niin... No, otetaanpa yksi. Ei. Hetkinen. Yksi vielä, 130, sitten vaihdetaan peliin. No niin, nyt kirja siihen. Bujaa! Ei! Sitten kuulkaapas, lähdetään Stack M-pelin ihmeelliseen maailmaan. Eurolla ja ei kun menoks. Niin, tässähän pystyy ostamaan myöskin. Paljonko se maksaa? 25. Ostetaanpa yksi. Yksi tämmönen pikku mini booneri. Katsotaan, että mitä siellä oikein tapahtuu. Mitten siellä tapahtuu? Sillä tietenkin räsähtää joku 10 000 x. Tietenkin kyllä tälläkin petsillä semmonen 10 000 x, niin otetaan tietenkin. Tosiaan. Mikäs tuo on? Kysymysmerkki. 2. Nonni! Puhelimeen piti tuossa vastata. 19.61. Elikkä, emme tainneet ihan saada omia takaisin. Sitten nyt käytetään, kuulkaapas, tohon 100 euroon 70 sentillä. Ja sen jälkeen meikäläinen lähtee liikenteeseen. Todellakin, kaikille erittäin äärimmäisen mukavaa, hyvää uutta vuotta. Jos ammutte raketteja tai mitä tahansa, niin olkaa varovaisia. Ja moksutelkaa silleen nätisti. Jos pelailette pimpelipompeleita, niin äärimmäisen paljon onnea, suuria voittoja. Megalomaanisia ja super isoja kotiutuksia, hienoja bonaaleita, kaikkia mukavaa. Ja näin ikästi. Niin, lähetyksessä on liikenteessä. Tässä tullut jo kyllä taas. Taas kotkanen. Ja. Hyvä sitten. 2024. Toivottavasti tää putki niin kuin jatkuu. Tarkoittaa tämä voittoputki. Viedä isontana. Kertaa 2. Tai mieluiten kertaa 3. Mitä nyt on tullut voittoja tässä 3
viime 3 kuukauden aikana. Tek vaan, samaa myyliä, ottaa tyyliä. Jees, mutta joo, todellakin, jos ei sunnuntaina tule pätkää, niin toivotan kaikille vielä kerran hyvää uutta vuotta. Ja jos tulee sunnuntaina vähän padan jytkäytyspätkää, sitten tulee. Mutta katsotaan, viimeisellä Eurospinnillä, sieltäkö lähtee. Ei lähde. Ja näin. Kyllä, näihin iloisiin nauru kuunnelmiin ja no, satanen oli startti, satanen edelle, eli plus minus nolla, ei mitään. Näihin kuvien tunnelmiin, hyvää uutta vuotta kaikille ja nähdään 2024, jos ei ole sun. Morr!